Tää on aika villi idea. Nyt testataan, voinko mä voittaa NHL 26 online-matsiin, kun mä pelaan yhdellä kädellä. Ja jos mä en onnistu, mulla on katsojille palkinto. Tällä live-yhteistyökumppaneilla toimii Ense Esports, Logitech G, joka kuulokkaita mä oon käyttänyt pitkään mun sisällössä. Messissä on myös Red Bull, se kappi koveilee. Red Bull antaa siiveet. Sekä Power, jonka Scepter-sarjan PC, mulla on ollut tämän vuoden ajan käytössä mun sisällössä, on toiminut loistavasti. Messissä on myös HB Promotion, jota kautta mun merchi pyörii. Katsotaan ollaanko voittamatta mitä nää yhdellä kädellä. Mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppaneiden tarjoukset löydät tuolta deskistä. Morjesta! Mitä kaikille kuuluu? Ja tänään testataan vähän villimpää ideaa. Nimittäin, nyt testataan, pystyykö mä voittaa NHL 26 online-pelin yhdellä kädellä. Pointti on se, että mä tuun pelaan maksimissaan 3 peliä, ja heti kun mä voitan pelin, niin tää live päättyy. Jos mä en voita matsia 3 peliin, yhdellä kädellä pelatessa, niin mä annan katsojille, live-chatin katsojille 1/1 custom eki-ohjaimen, jossa on kans tuunattu stick drifti pois näistä tikuista, että nämä tikut ei ikinä hajoa. Eli tää on varmaan joku 150 ohjaaja, vähintään, ihan niinku mekaniikoiltaan. Niin tämmönen menee jakoon teille, jos mä voitan yhdellä kädellä onlineissa peliä. Ja tästä tulee aika villi. Mulla on kato ihan käsikamera tässä näin. Mennään heti online-otteluun ja katsotaan, mitä mua tapahtuu. Mitä tapahtuu. Mä ajattelin, että hei, tän haasteen voisi tehdä katsojikin vastaan. Jos joku haluaa tulla pelaamaan, niin sanokaa teidän PS on tääkin just nyt chattiin. Muuten ette kerkeä, jos ette just nyt ehdi laittaa. Mä ajattelin, että mennään vaikka Vegasilla pelaamaan. Ainakin tää ensimmäinen peli, vähän Marnerilla. Just tullut Stanley Cup Finuista Vegasiin. Voitais pelaa sillä. Alright, kukaan ei tuu ilmeisesti pelaamaan. Joo niin, ei mitään, sit mennään suoraan vaan. Olitte liian hitaita. Eli normi online-ottelu. Mulla oli aika hyvä rekordi niin kuin näitte, mutta ei mua se rekordi silleen kiinnosta. Mähän oon tehnyt haasteita täällä online-versuksissa koko vuoden. Yllättävän vähän tullut häviöt näissä haasteissa, vaan 2 häviöä 30 voittoa. No niin, katsotaan miten on mahdollista pelata yhdellä kädellä. Mä vähän testasin tätä ennen liveä. Jokainen voi testaa himas oikeasti, kuinka vaikea tätä on. Mutta yllättävän hyvin mä pystyin niinku pelaamaan. Tos kun mä vähän testasin, niin testataan. Noniin. Kukas täällä on vastassa? Triadic Arbor. Noniin. Aloitukset. Puolustus tulee olemaan vaikeaa, mutta mä luulen, että mä pystyn pelaamaan tiiäksä hyökkäyssuuntaan. Kattokaa nyt tossa kiekko liikkuu. Noin hybrideillähän on pakko pelata. Se on pakko käyttää nyt näppäimiä. Mutta ja kato nyt, kiekko liikkuu. Siis eihän tässä ole mitään katokaa nyt. Mä pelaan paremmin yhdellä kädellä. Ongelma, mä en voi hustata oikein kunnolla ja puolustus tulee olemaan vaikea. Koska puolustuksessa sun pitää varsinkin multitaskia vaihtaa pelaajia koko aika. Nyt pitää pokettaa. Tää puolustus tulee olemaan vaikea. Mä voin olla kauhean aggressiivinen puolustus päässä. Eli tää on enemmän tätä, että vastustaja tekee virheen. Eikö niin? Noin, ja sit mennään. Ja hustle ei kyllä voi käyttää. Et meidän pitää enemmän syötön kautta, kiekon suojaamisen kautta mennä. Hyvä story. Ja Marneri. Hyvä haku. Ihan ok startti yhdellä kädellä. Pitää katsoa, että laidasta ei pääse. Pikku pokeeseen. Kattokaa nyt mitä puolustusta. Oh my god. Mä sanoin, että mä voitan oikeesti puoletta pelin pelaajista yhdelläkin kädellä. kova statement. Nyt pitää vaan näyttää. Mä en oo ikinä testannut tätä nimittäin aikaisemmin. Ehkä se maalintako voi olla vähän vaikeaa. Mutta tommonen peruspeli, niin eihän toi nyt niinku ainakaan ekan vaihon perusteella, niin ei tunnu niin pahalta. No niin, Barbasel, hanaa vaan. Sinne. Ai että. Toi on vaikea, kun pitää niinku tähtää liikkua ja sit niinku syöttää samaan aikaan yhdellä kädellä. No, siihen totuta. Ja Josh Manson tulee. Aina paha Josh Manson. Carter torjuu. Noniin! Mitä te luulette, chatti? 3 peliä. Voitaks mä yhden peli? What do you think? Okei, otetaan alaspäin toi. Manson. Hyvä on. Ja Anderson. Dorofeja. Voitais ehkä vähän vähemmän syötellä ja vähän enemmän tuolla yhdellä pelaajalla yrittää niinku. Täällä on nyt joku äijä ihan hikis innoissaan. Eki vastassa. Mä dominoin. Ja Carter torjuu. Tosiaan puolustus. Mä luulen, että mä oon tässä keskellä vaan. Ehkä se on turha niinku liikaa ruveta. Joo. Luotaan siihen, että noi tietokoneet hoitaa. Nyt on muuten läpi. Ai että kun oli hyvän näköinen. Eikö ollutkin? No.
Anderson. Takatoppa kiinni. Takatoppa kiinni. Ei mihinkään. Carter Hart torjuu. Ja Hartti. Mennään Dorofeiju. Onko väärä jengi vaan? Okei, oliko se eka vaihto vähän liian hyvä ollakseen totta? Siinä näytti, että kiekko liikkuu, ei mitään probleemaa. Toi on vähän vaikea toi syöttöjen niinku tähtääminen. Ei haittaa. Noniin, ja Dorofeiju. Näin. Kato, 2-1. Nyt one-timer. Katsotaan miten lähtee. Ja vai häkissä. Ei, Herttä. Nyt on rystyllä. Ja vielä! Smitti! Miten ei tee? Olipa muuten... Nyt oli hieno haaste tuohon keskellä. Hei, ekat maalipaikat. Oliko jopa pelin vaarallisimmat tontit? Aika lähellä ainakin. Eli sisässä. Kokeillaan vähän mennä oikealta vasemmalle. Aika hyvä yhdellä kädellä. Maalin taakse. Ei pääse. Ei mitään. Siis olisi Toronton mies nykyään 4 minuutin pahvin. Mä en tiedä, se on kyllä vähän ylimaksua, mutta mitä tää on ollut? Ehkä meidän GM tietää mitä se tekee. Ollut muuten hyviä hankintoja kesä. Painettavaa. Herttä. Vähän näköä. Ei nyt toki kiire. Ei me McKinnonin... Ei pysytä McKinnonin mukana. Ai. Veikkaan, että hävit kaikki. Se on erittäin todennäköistä. Mä luulen kyllä, että mä voitan matsin. Aivan siis, no mulla on tässä mun oma custom ohjaa nyt pelissä. Että olisi parasta voittaa. Alright, Aikala. Aloituksethan on ihan normi. Näihin ei vaikuta yhtään. Noin mä osaan kaikki. Marre. Aikala. Takis vaan. Kato, onko häkis? Ja kiekko liikkeelle. Mennään nyt ihan peruun. Kyllä me pystytään tähän peruspeliin yhdellä kädellä. Eihän tää muutu mihinkään. Näin, hieno. Yes. Theodore, syvää. Stone. Theodore, Aikel. Ja one-timer. Okei, nyt meni vähän huonosti. No mut hei, saatiin kiekkoa maalille. Tommosen siis syöttelypeliin pystyy. Sitten kun pitäisi tehdä jotain niinku vähän hienompaa tai pitäisi se maali tehdä, niin siinä varmaan nää niinku vaikeudet tässä. Tai onkin. No niin, Theodore. Anna vaan. Pitää yrittää katsoa, että mun käsi pysyy tässä kamerassa. Kukaan luulee, että mä kuset. Mäkkinä. Kiire on. Hyvä on. Jes, sitten... Oho! Mitäs nyt tapahtuu? Kenttiä mä en voi vaihtaa oikein ollenkaan, mutta ehkä se nyt on semmonen pieni probleema tässä. Aikke. Stonelle. Kokeillaan sitä kikkaa. Kato! Oi! Ihan hullu. Kaveri vietiin yhäkäinen pelaajalle kaveri. Okei. No mut ei missään nimessä mikään katastrofierä. Olihan meilläkin omat paikkamme tossa. Vastustaja niskan päällä. Mut ei huono. Pääseekö seuraavaan, jos et voita? Heittäkää hei tägejä chattiin ennen kuin peli on loppumassa, niin mä voin kutsua jonkun teistä. Kyllä mä voin katsoa jostain pelattaessa. Oliko siinä online franchisessa sellainen, että voi liittyä mukaan, kun ei hirveästi mun pelikavereita? Varmasti jostain löytyy. Semmonen. Noniin. Otetaan alas tosta noin. Joo, hienoa. Tiivis paketti. Onneksi Vegas on yksi semmoista joukkueesta, syy miksi mä nyt aloitinkin Vegasille. Tää on yksi parhaista puolustussuuntaa tässä pelissä. Tämmönen stabiili. Ihan NHL on parhaimpia pakistoina. Ajattelin, että se voisi ehkä vähän auttaa. Aikka hanaa vaan laidasta. Aika hyvin tulee. No okei, nyt meni napit sekaisin. Marnerille. Marner. Theodore. Kutia vaan. Hyvä ohjuri sieltä haku. Hei, siinä oli kiekko viivaan laidasta, pakki, kaveri ohjaa keskellä. Ei huono. Noniin. Aikkeli, otetaanko työntö tähän? Itses. Manson. Meillä on hyvä keskialue. Tämmönen trappi. Tykkään sanoa, että Jukka Jalosen trappi on paikallaan. Arsi ei pääse. Yllättävän hyvä tää puolustuskin on ollut. Tiedätkö mikä se ärsyttää yleensä on se, että mä pystyn olemaan tosi aggressiivinen ja ottaa äijältä heti kiekon pois. Niin mun pitää katsella tosi paljon. Niin kuin ottaa vastustajien ratkaisuja vähän enemmän kuin normaalisti. Okei, nyt mulla on taklaus pohjassa. Tää on huono, kun oikein, jos sä vaikka taklaat tai syötät, niin sitä voi oikein perua mitenkään. Yleensä mä älykkästä käytän sitä siihen perumiseen tosi paljon. Ai, mikä virhe. Surkeeta. Hieno Marner. Noniin Marner. Aikel. Marnerille. Vitsi kun syötin ohi.
Pieniä virheitä noissa syöttöjä tähtäyksissä. Mulla on takatolppa kiinni. Jep, takatolppa on kiinni, ei sinne ole tulossa. Makara ampuu, ei hätää, Hänifin. Noin. Ei voi 2 metrin syötöt mennä 3 metriä ohi. Vai mitä Suikkanen? Onks mulla Suikkasta täällä? Surkeeta. Ei mulla taida olla Suikkasta nyt täällä. Kuka täällä oikein pelleilee? Okei, otetaan alaspäin. Työnnetään. Kato kuseti. Kuunteleeko live? Ja Hänifin. Mä yritän yleensä aina live heittää välillä tommosen. Okei. Aika. Takatolppa! Ui että mikä kuvio! Miten ei mennyt? Ihan jäätävä kuvio. Kadri. Ei. Takatolppa kiinni. Jes, tiedetään, että tulee sinne. Anderson. Ei vitsi, nyt on maaliedosta auki. Toskin pitäisi tässä semmonen nopea pelaajavaihto, mutta ei vaan nyt kykene. Ei sormet hahmota. Just oli toisessa päässä paikka. Ei pystytty Ei pystytty iskeä. Ja kun et tee, niin kaveri tekee. Se on aina. Monta peliä pelaat? 1-3. Max 3 peliä ja heti kun mä voitan pelin, niin live loppu. Kyllä mä sanoin, että tässäkin on sauma. Tää on ollut... Ollaan alta vastaajia, mutta meillä on paikkamme tässä. Seuraava maali on tärkeä. Ehdottomasti. Howden. Hyvä. Keskeltävä. Tosta noin. Aika hyvä kuti saatiin. Howdeni. Ei vitsi taas toi. Noi pitää noi vaikeimmat syötöt nyt ottaa pois vaan pelikirjasta. Pelaa niinku simppeli syötöllä. Hyvä poke olla. Toinen puoli. Sisässä. Mä oon ollut kyllä yllättynyt, kuinka hyvin on pystynyt pelaamaan. Mut mä kyllä huomasin tää jo ennen liveä tosiaan, kun testasin treenihuoneessa pari läpäriä. Että tässä pystyy vähän kyllä tekemään. Otetaan tohon noin Barbashev keskellä. Hieno se sans. Ja peliälyhän tässä hommassa pysyy nyt, vaikka ei pelasi ilman käsiä ollenkaan. Noin, ja McNabb. Hieno. Ei pystynyt suojaamaan McNabbia kiekkoa. Painettavaa. O'Connor. Drury. Mulla on keskusta. Kato, pelaako aikaa? Laittaa omi. Ihan hädässä. Painavaa. Ihan saatu pois. Lehkonen. Manson. Ja Smitti saa. Ja sit mennä. Colt on sisas. Nytkö on auki? Ei. Ne itse saa. Peliote vihulla tällä hetkellä. Ei oikein päästä tonne hyökkäyspäähän. Hyvä on. McKinnon. Brent Burns. Theodore. Mitä lähtee lämäri? Oi vitsi, on vaan paikassa ympyrää eikä X. Tulee viiva one timer. Jep, me ollaan siellä. Menettääkö kiekko? Menettäähän se. Smith. Onko neloskenttä? Nyt mennä. Dowdy. Brent Burns siellä. Iso Chewbacca edessäni. Vaikea päästä ohi. 0-2. Me on pakko... Jos me halutaan voittaa tää peli, niin pakko tässä seuraava maali. Varmaan aika aikaisin tossa. 3. erästä. Okei, Aikel alas. Theodore. McNabb. Marner. Hieno Marner. Okei, nyt pitää... Ei mä käytiin 2 kättä äsken syötön perumiseen. Onko farssi? Onko rigged? Kato, kun nyt tulee maali. Syötön perumiseen. Otin ihan refleksistä toisen käden tuolta naftaliinista. Joo, tää on ihan katastrofi, kun jos mä nyt teen maali. Yrittääkö kusettaa jo? 2 erää siihen meni. Hyvä on. Niin McNabb. Nyt menee muuten Stone hyvän näköisesti. Pakko vetää. Aikä, nyt hanatetaan vaan. Pääsee muuten laidasta. Ei jumalautaa. Missä se ensimmäinen maali? Kyllä me tekaan peli eka maali tehdään. Se on ihan varma. Aikan. Stone. Laitaanko lämäriä vaan? On hyvä! Hyvän näköinen. Pitääkö se enemmän vaan vetää tosta? Tämmösiä simppeleitä.
Meillä ei ole mitään niinku A-luokan tontteja ollut, mutta kato, tappelu. Tappeluthan me voidaan yhdelläkin kädellä. Tuu tänne näin. Tuu tänne näin. Tämähän on helppo. Tästä vaan. No eihän mä nyt... Hei, ei voi Hannifin, ei voi Lände viedä noin pystyy tappelussa. Oh. Rangaistus, kun yrittää huijata. Oi. Varssi. Mä tarvii kyllä vettä nyt. Eihän mulle se oo vettä. Ehkä mä ansaitsen vettä tämmösen pelin jälkeen. Tappelustakin tuli jälleen. Noniin. Sit otetaan alaspäin. Eikö niin? Yes. Ja vedetään vaan. Laitetaan kiekkoa maalle. Toivotaan ripareita hommasta. Barbarsen taistele. Mut hei, 9 laukausta. Vastustajalla 13. Laukaukset suht tasa. Tehokkuutta. Tarvitaan viimeistelyä. Se oli ehkä odotettavissa. Dorofeija. Hieno. Nyt on! Ei! Vitsi kun meni ohi. Barbashev. Nyt on takis. Mikä syöttö? Ei jumalauta, miten ei uppoo? Ja kaveri Brent Burns. Takatolppa on kiinni. Ei oo takatolppa kiinni. Kliininen vihu. Mä otan Toronto ensi peli. Torontolla on äijä, jotka laittaa se kiekko pussi. Ja mitä? On meillä tässä 12 minuuttia aikaa. Hei, never give up. Herttel. Tohon keskelle. Taas menee neppailuksi. Kupia vaan pitäis melkein pääsee tohon. Näillä tällä nykytilanteella. Hyvä hartti on. Mä yritän liikaa pelaa silleen, mitä mä niinku normaalisti pelaan. Yrittää niinku rakentaa se syötön kautta ja kiekon suojauksen kautta. Hieno nyt! Mitenköhän läpäri? Ei, kun toi... Läpärifeikki! Aivan sairas läysyfeikki! Mitä? Miten ei pystynyt tekemään? Okei, rystyllä. Rystysuoja. Hyvä. Mutta tiedätkö, mä voin liikkua ja suojaa samaan aikaan. Toi on nihkeetä. Hieno siis Sons. Häki! No eihän se nyt saa kiinni Tuolla yläriman kautta ja Blackwood ottaa sieltä selän takaa. Hei, 13-15 vedot. Onko käynyt huono tuuri tässä? Ei antaa. Ai. Dodi laittaa viivan. Mä muuten just hiffasin, että tää vastustaja varmaan kuulee, mitä mä sanon täällä. Ihan innoissaan, kun kuuluu ääni ja tolpas. Anderson. Ai. Eka maali yhdellä kädellä. Ottakaa siitä. Vielä tullaan. Rasmus Anderson. Come on, Rasmus. Annetaanko pienet tohon noin? Siinä kaveri odottaa, kun maailma tekee liikkeen, ja sit lähtee sellainen kuitenkin, että oksa pois. Miten voi meni maaliin? Ei haittaa, pikku rysty. Alright, Dodi. Otas alaspäin. Hieno. Anderson. Dodi. Anderson. Kolesa. Mitä keksi? Kolesan laidasta. Kolesa. Mulla on syöttö pohjassa. Pakko syöttö. Oli muuten ihan sairas syöttö. Ei vaan Anderson. Toi Carson saanut haltuun. Carson. Nyt viivaa vaan. Ja nyt vedetään vaan. Uis. Hei, Anderson on meidän maalitykki. Anderson meidän tehdä 2 jo. Hyvä Anderson. Ja isolla. Tullaan pinchille. Vähän riskillä. Ei saatu. 4 minuuttia kellossa. Laukaukset 15-15. Mä oon parantanut koko aika. Se on vaan ajan kysymys. On muuta taas väärää nappi. Ei mun pitänyt vetää pitää syöttää. Mä hukkaan tuon X:n väliin. Sekoitan se tohon 4. Nyt hustlee alas. Eikö pitkä? Tuomari. Me tarvitaan kyllä tuomarilta nyt hyviä vihellyksiä, että me halutaan voittaa. Ei voi pitki jäädä viheltämään tämmöisessä tilanteessa. Totaalinen farssi. Nelson. Siis, mä oon nyt aika varma, että mä oon pokettanut. Mä voin olla väärässä, mutta miten mä vois pokettaa, kun mä oon koskettanut itse takanotteihin? Bös. Hieno. Theodor. Aikel. Hanaa vaan. Nyt muuten laitetaan kiekko maaliin.
Vitsi. Siitä kämmenelle, kun olisi saanut. Aikkele. Vedetäänkö meidän rystykuti taas? Ai. Alivoimalla pitäisi tehdä 2. Viimeinen minuutti. Mutta tiedätkö mikä on hyvä? Viimeinen minuutti on hidas. Hidas minuutti. Ja ei tuu pitkiä kiekkoja tästä meidän hazardisyötöistä. Mäkkimme. Hyvä on. 39 sekuntia. Nyt nopea riisto tähän näin. Ei pääse. Vartti. MM-finaali on Espanja-Argentiina. Aika hajuton finaali itellä. Eiköhän Messi sen kaira. FIFAn johdolla. Eteen vaan. Mulla on takiski. Brent Burns. Ja Artti. Ottaa kiinni. Eipä näillä torjunnalla taida enää olla merkki. Kaunistellaan lukemia. Hartti. Noniin, laittakaa tageja chatti. Mä invaan jonkun ihan randomilla sitten ensi peliin. McNabb. Lauson. 5 sekuntia. Läpäri. Ei pysty iskeä. No! Hei chatti, mitä mieltä tästä ekasta pelistä? Kyllä mulla ihan semmonen fiilis, että ehdottomasti voi voittaa. Oikeat vihuu vastaan, niin totta kai voi voittaa. Mä sanoisin, että tätäkin vihuu vastaan olisi voinut voittaa tämän pelin. Vähän parempaa maali, viimeistelutaitoa, vaan laukaukset kuitenkin 2016. 2016 vastustajalle. Hävitty peli -11. Ränkki vaan laskee, kun tämmösiä tänään vaaditaan. Jäsenet pääsee jäsenpeleissä sit pelaamaan, niin ehkä mä otan jäseniä nyt. Oisko... Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Joo. Perkelee! Joel Edits. Moro Eki. Moro. Iso kiitos 2 eurosta. Come on. Jengi kyllä laittaa noita tägejä tänne. No mä invaan täältä pari tyyppiä. Niin. Vaikka Kannisto 07. Sieltä voi tulla haastaja. Jos näyttää, että olette liian hyvin, niin sit mä voin pelaa randomit vastaan tonne nettiin. Mä haluun voittaa se peli. Siis millä perustein hajuton finaali? Älä nyt sano, että oot rollefani. Kyllä niinku futiksesta jos pitää päättää, niin rolle ehdottomasti. Ja mä oon Joel on kyllä laittanut viime päivä ihan sikana näitä donateja. Iso kiitos Joelille. Ja jos et oo käynyt kattoo ihan Joelin ai täälläkin pelataan Coloradolla. Älkää nyt viittikö. Kaikki keinot käytössä. Mut Joeli teki ton semmosen selostaja montakin meikästä. Miltä Erik Tammenpää kuulostaa selostajana. Kannattaa mennä kattoo. Peliä. Mut joo, jäsenillä täällä oli pari jäsentä huutaa peleille, niin ensi viikolla on jäsenpelit taas. Mä sanoisin, että maanantai tai tiistai. Noniin. Colorado vastaan Toronto. Mä otin mun lempijengin nyt. Me tarvitaan semmosia äijä, jotka pystyy niillä suorilla vedolla tähän maaliin. Täällä on Nylander, täällä on Matthews. Tulosveikkauksia. Katsotaan millainen vastustaja vastasi. Ja Makar viivas. Edelleen meidän pitää pelaa tiiviinä toi keskus. Jos tää joukkue ei voita, niin mä räjähdän. Kavo. Iso kiitos jäsenyydestä. Nyt on fokustaan puolustamiseen. Lentokone suihkuturbiini. Iso kiitos. Iso kiitos ykkösketjun liittymisestä. Jäsenyydestä. Kamo. Onko häkis? Oi. Ja Blackwoodi. Nylanderille. Matthews. Kato, Matthews tekee. Matthewsilla ja Nylanderilla on toi nopea veto X-Factor. Tää on vähän tämmönen, noilla kun mä pääsen vetää tosta keskeltä, niin se oikeesti uppoo sisään. Turbiinikin on ollut pitkään ykkösketjun jäsen, iso kiitos sinne. Otas tohon noin. Easton Kovan. Mä toivon, että ensi kaudella Kovan saa semmosen hyvän sophomore kakkoskauden pelattu. Riley. Tanev, Kovan. Ja kiekko liikkuu. Ei haittaa vaikka pelaa ilman käsi. Just näin, Kovanille sinne. Ja etukulma. Hyvä haku. Peli paranee. Peli ja pidot paranee. Neitsis. Mä otan alas. Ei mitään.
ja Kannisto. Manson. Burns. Wow. Ota Taneville. Tanev. Riley. Aika hyvä ja Easton kovan. Mitä keksii? Kovan. Karlo. Easton kovan. Vieläkö tanssi? Sinne one-timer. Terve! Ja Vaselli! Ja vihreät one-timereita. No niin, rupee löytyy. Hei, me ollaan ihan pelin päällä tässä. Eihän vastustaja pääse mihinkään. Nyt tulee mulle takatolppa. Loistavaa pocket checkia. Terve. Ja Kovanille. Hei, mitä tää lagaa nyt? Ei mitä, laitetaan Masellille. Maselli, Karlo. Hanaa vaan, Karlo. Hanaa vaan. Mä vedän vaan. Nyt niitä vetoja. Just näin! Kiekkoon maalille ja hyviä asioita tapahtuu. Siellä se Blackwood heti meidän imuttaa kuluva. Kyllä te tiedätte, Kalli Timuri timeen paremmin. Tää on tuttuu teille jo. Ja Karlo. Ei haittaa, loistavaa. Ja Robertson. Hanaa vaan, Robertson. Hanaa vaan. Ja Robertson. Pikku muuvilla. Ja takatolppa. Siis tää on ollut ihan hullua peliä tää eka erä. Ei täällä on virheet niinku ollenkaan tullut. McCabe. Ja puolustus. Tiivis paketti. Tää on ihan meidän matsia. 100% luotto. Ja millä riistolla? Noniin, Max Domi. Keskelle leikkaus. Ja hakee viisto. Terveimmitä pelejä nyt oikeesti. Takatolppa. Hei. Meillä on täyspaine päällä. Ei voi syöttää ohi tosta. Noniin, Volli. Noniin. Mihin toi syöttö taas menee? Se on pitkä kiekko. Hirvee buuki päällä. Noniin. Älkää mä vihaan tätä aina kun mä sanon, että mä tykkään Rollesta, niin sit jengi rupee argumentoimaan, miksi Messi on parempi. Joo, mä oon samaa mieltä. Kyllä mä voin silti tykkää Rollesta enemmän. Jesus. Kas tohon noin. Giroud. Lorenz. Mä sanon aina kun me puhutaan Rollesta. Jengi unohtaa kuinka hyvä Rolle oli joskus. Osa ei jos nähnyt. Giroud. Keskelle. Vitsi siinä oli Max Domi. McCabe. Stetcher. Messillä se on kestänyt vähän pidempään. Otetaan sinne niin. Hieno McCabe. Takatolppa. Hyvä on. Ja Lorenz. Me oltais tarvittu kentän vaihto. Mä rupesin nyt vähän miettimään mun päästä, mitä mä vaihan kenttiin yhdellä kädellä. Ja ehkä toi kentän vaihto on semmonen, että sitä ei saa miettiä yhtä. Menee paketti sekaisin, jos siinä rupee miettimään. McCabe. Kaikki on hapoilla. Pitää päästä alueelle vaan. Joshua. Millä kuviolla? Yritinkö jättää Jankrugilla vielä? Taisi olla vähän vahinko. Yritin vaan niinku spämmää tuota syöttöä, niin lähti vahingossa Kalle Jankrugin lättösyöttö. Mut Kalle Jankrug on ollut vähintään suosittu Toronto-pelaaja kuin viime kausi, että se tekee oikeastikin tommosia ihan ihmeellisiä ratkaisuja. Oli sillä ihan realistinen kyllä. Ja Volli. Wow. Riley. Tanev. Nice. Riley. Lorenz. Jankrug. Mitä keksii? Onko keskellä? Lorenz! Eikö tee? Mut mä annan nyt itelleni pienet. Hei, nyt oli ihan sairas erä. Siis mä väitän nyt kovaa, että tää pitäis olla 1-0 meikälle tää peli. Viime pelissä, mä oon huolissani vaan tästä maalinteosta. Ihan 50-50 erä tilastoilta. Viime pelissä me tehtiin se 1 maali Rystylä siitä keskeltä. Noniin. Matthews vastaan McKinnon. Kumpi niistä on parempi? Kumman chatti ottaa omaan joukkueensa? Taisi olla aika tyhmä kysymys. Noniin, Matthews. Ei kun Nylander, sori. Lähdetään kokeilemaan yli tohon etukulmaan. Ja nyt teki vihuvirhe. Viivan kautta. Yes. Tanev. Nice. Nice laidasta. Ja no. Ai Matthewsin väliin. Arsi Lehkonen. Keskusta tiiviinä. Just näin. Puolustus on ollut hyvä. Takatolppa on kiinni. Ei varmasti. Ei siellä ole ketään. Huhhuh. Vihu panikoi, kun syöti. Veskarille. Makar. Taves. Oho. Mikä Datsuk rysty? Tuo oli erikoinen. Tuleeko vihukin yhdellä kädellä? Arsi. McKinnon. Makar. Wow. Vähän helisemässä nyt. Tää on pahin mylly tähän peliin. Tulee viivapeto. Ollaan edessä. Ei hätää. Ei hätää, boys. Sitten Auston Matthews. Hanaa vaan Matthews. Makari edessä. Ei haittaa. Nyt oikeesti äijät.
Joka ikinen äijä nyt. Maalin takaa. Perkele! Iso kiitos Oskari Immonen 1 eurosta. Tämä Oskari. Takatoppa kiinni. Olipa hieno peli. Nyt otti volli iso. Volli, jota me ei nähdä Torontosena ensi kaudella. Matthews 100/100. Ei just näin. Puolustaminen ja 1v1 hyökkääminen ei ole koskaan ollut Rollen vahvuus. Siis, ootko seurannut futista 2008-2016? Silloin kun Rolle pelasi enemmän laidassa. Siis tietyssä vaiheessa sit tuli toi targetysi, mutta mä sanoin, kun jengi on unohtanut kuinka hyvä Rolle on ollut. Kyllä Messi on ollut aina monipuolisempi, mutta te ette muista. Hei, mitä täällä tapahtuu? Lorenz? Hieno. Hieno Tanev. Ai, ette yritin leikkaa keskelle ja vetää kämmeneltä. Alakerran kautta. Stetcher. Hieno. Ja nyt lagaa taas. Nyt lagaa. Kaveri heittää lagipiikin. Ja 2-1. John Tavares. Älä viitti. Lagipiikin piikki. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Peliä. Peli, just näin. Kiitos supportista, kato ihan kohta. Donate. Mä sanoin, että eka maali tulee tässä pelissä ole ihan kaikki kaikessa. Ja Josep Volli, millä torjunnalla peliä? Just näin. Ja Maselle. Anaa Maselle. Siellä on Keil Makar vastassa, ei haittaa. Ja Maselle. Yritin heittää John Tavarekselle. Mitä keksii Tavares? Etukulma. Ai! Johnny T! Shokki ja iso kiitos 5 eurosta. Miten toi meni sisään? Pikku säbä kääntöranne. Oi. Ja Blackwood. Näettekö? Mikä kääntörannari oli oikeasti aika nätti. Miten se? Siinä se vaan sujahtaa rällä ylös. Joo, Rollehan oli laituri ura-alussa. Se oli silloin kun se meni relluun, niin siitä meni pari vuotta, se rupesi pelaa sitä kärkeä. Silloin mäkin seurasin vähän enemmän. Mut joo, ei futista kyllä viimeiset 5+ vuotta, niin kyllä yhtään tuu seurattu. Mitäs koltta? No on ne muistot, minkä takia mä sitä Rollea kallatan. Sitten kun Rolle ja Messi lopettaa, niin ei mulla mitään katsottavaa enää jalkapallossa. Molempien jengeen pelejä mä oon kattonut näissä kisoissa. En kenenkään muun joukkoja käytän. Kyllä mä nyt World Cup-finaalin totta kai katon. Ja siellähän se Messi onkin. Nyt fokus tähän peliin. Robertson, nyt hana. Mä luulen, että me päästään luista. Nyt tehdään kikka. Ja takaviisto. Pyrkeen nätti peli taas. Ja Blackwood ottaa kiinni. 1-0 johto. Uskotteko kotona, chatti? Uskotteko kotona? Meillä on 25 minuuttia jäljellä, niin me voidaan yhdellä kädellä peli. Otettaisko alaspäin? Tai sidotaan. Kato, mä pystyn yhdellä kädellä sitoa. Kattokaa mitä sormen käyttö. Oi. Mitä? Ihan älytön kuvio. Tästä pitäisi tehdä joku turnaus. Pelataan yhdellä kädellä. Karlo. Ei. Tätä me ei haluttu. Tätä me ei toivottu. Nicolas Roy, vanha Toronto-pelaaja. Minkäs teet? Noniin. Sitten. Auston Matthews. Näis vaan. Ruuri. Matthews. Alakerran kautta. Matthews. Toinen puoli. Jos syöttely toimii, se on vaan tää kiekon suojaaminen perkele. Vedetäänkö vaan? Vedetään vaan. Se Blackwood haluu imeä sieltä rällä puolella. Meillä on paikka tiedosäijät, minne vedetään. Se on Blackwoodin räpylä. Nyt tulee hassi. Mä oon vähän aggressiivisempi pystynyt tässä pelissä olemaan. Mutta ei saa liikaa yrittää juosta. Fakta kuitenkin on, että toi meidän kiekon riistäminen on vähän haastavaa. No niin, yli. Hyvä. Ylivoima. Onko eka ylivoima näihin 2 matsiin? Noniin. Nyt. YV:llähän mä pystyn hakemaan noita one-timereita. Niinku jotenkin.
Meillä on tuolla Robertsoni one-timer, kovan kanssa one-timer. Sidotaan taas muuta. Toi on ihan sairasta toi sidonta. Noniin, nyt one-timeri vaan jostain. Maselli. Se on helppo vetää. Tossa! Miten ei mene? Herran jumala, mikä torjunta Blackwoodilla. Pitääkö Blackwood kaveri pelissä mukana? Robertson. Max Domi. Domi. Robertsonille. Robertson. Alakerran kautta. Nyt se one-timeri vaan sieltä oikealta. Joku hakee sinne se one-timeri. Oho. Domi! Vedä Domi! Ammu! Ei. Näettekö, kun sanoin, että hän one-timerin, niin kaveri liikkui suoraan sinne. Ei jumalauta, Keilmakaar. En mä pysy mukana. Ei voi mitään. Hyvä volli. Iso koppi. Ottaa munkin veskari iso. 3 sekuntia ennen erän loppuun. Nyt oli massiivinen torjunta. Tämmöisenä iltoina kiekkoa on melkein mahdoton saada hänen taakseen. Nyt sitten reaktiovideoita. Mistä? Siis reaktiovideot on mun katsotuin kontsaa. Tiedätkö mikä se ongelma on? Siis noi lätkävideot ja näin. Niistä ei saa rahaa. Niissä on copyrightit kaikissa. Mut noista. Mä teen aina niistä Suomen peleistä ja sit noista Toronto Playoff-peleistä. Alright! Otetaan Tavarekselta. Otetaan alas. Joo. Jep, nice. Mieltäiset money. No se on kyllä totta. Älä viitti. Kiinni tohon noin. Vihu kyllä heikko, nyt pitäis naulata. Antako painetta Vihulle? Viimeinen erä, tää on aivan 50-50 matsi, boys. Tää on alusta asti ollut. Kuka ottaa sen iso seivi? Kuka ei? Naka. Se on aivan jäätävää voittaa tää matsi. McKinnon. Hieno. Noniin, nyt on tila. Nyt on. No ei jumalauta, mikä syöttö. Takatolppa kiinni. Eihän toi voi tulla läpi, kun meillä on äijä siellä. Menee viivaan varmaan. Mulla on viivakin. Höpö. Noin. Nyt on Matthews. Pitääkö syöttää läpi? Menee se tosta. Kyllä se menee. Nyt kun Naisille vaan tohon eteen. Näin. Hieno. Ja alakerran kautta. Takas Naisille. Hieno syöttökuvio. Meneekö Matthews ränniin? Meneehän se. Lähtee lämmäri. Nyt kun Naisille siihen kiekolle. Hyvä on. Vähän taas pysähdyin vahingosta. Mut hyvä hyökkäys. Kaveri vähän nukkui tossa, kun Matthews lanattiin, niin toi irtokiekon kanssa. Otetaas Tavares. Otetaas alaspäin. Hieno. Riley. Tanev. Riley. Hieno Maselli! Oi! Yhdellä kädellä mikä kuvio! Selittäkää nyt! Siis tossa kato, X:llä kun painat, tää ohjaat, niin sä pystyt tekemään sit one-timeri vaan X ja ympyrä. Mun pitää hakea enemmän noita one-timereita. Toi on niinku se vaarallisin ase, mitä mä pystyn tekemään. Terve, herran jumala, oli hieno maali. Otas alaspäin tosta vaan. Johnny T. Laittaa Masellille. Maselli. Tanel. Maselli. Ei kai enää nyt Matias Maselli. Harmi kun Maselli joutui lähteä Torontosta kutiamaan. Okei, mun piti mennä one-timerille sinne laitaan. 15 minuuttia. Tai pakki soi. Hieno katko. Hyvä komen. Otetaanko tohon? Maselli. Mitä keksii Matias Maselli? Kovanille. Easton Kovan. Nyt aivan käsittämätön mylly. Vedetäänkö viivasta vaan? Maselli. Nyt vedetään viivasta vaan. Siihen sitä vihreetä. Hyvä on. 3 maalia ollaan pystytty tekemään. Ollut kyllä mielenkiintoista. Siis Andersonin rysty keskeltä, Tavareksen pikku kääntö runneria. Toi oli ihan käsittämätön kuvio toi. Eihän tossa uskoisi ikinä, että mä pelaisin yhdellä kädellä, jos te ette tietäisi. Tässä äskeisessä maalissa hieno viiva ja kutia vaan. Irtopalat on voitettava. 12 minuuttia peliin jäljellä. Aistiiko yleisö sen voiton? Ei. Hieno torjunta. Onks tää irtokiekko mei? Ei se oo. Tiivis paketti. Ihan niinku hei, nyt miettikää Toronto, että on se Game 7. Pitää voittaa se, pitää ottaa se maalinjohto. Nyt se pitää kairata kerrankin. Robertson. Minne toi syöttö menee? Onneksi kaveri vähän hätikö. No niin, kellosta menee aika.
Meillä pitää olla Krulks, Robertson, Max Domi. Ei tuu kadri. Ei tuu. Joudutaan rikkomaan. Ja boksi. One timer kiinni. Ei haittaa. Tää pitää tappaa. 9 minuuttia kello, salivoima. Milloin on unelmajakso? Sunnuntaina. Jäsenille huomenna aamulla. Vastaan sitä näin. Brent Burns. Takiski. Nishyski. Ei laita tänne. Hienoa. McCabe. Lorenz. Tanev. Laitetaanko Tanev toinen puoli? McCabe. Tanev. Jankruk. Heitään takaisin. McCabe. Hyvän näköistä. McCabe. Pyörähdetään ympäri. Uudestaan. Tanev. Laita. Kalle Jankruk. Etukulma. Oisko syöttö ollut? Oisko one-timer ollut nyt? Nyt taitettiin vähän nukkua. Siellä on one-timer! McCabe! Miten ei tee McCabe? Älä viitti. Alas. Syöttää tonne laita. Just näin. Nyt pitää olla tiiviinä vaan. Tapettiin boksi, hei. Tapettiin jäähy. Massiivinen. Miten ei Krulksi saa Burns? Jano. McKinnon. Loistavaa puolustusta ja sitten mennään Krulksi. Vedetäänkö vähän kikkoin? Hienoa! Noniin ja taas menee. Lähdetäänkö ei saa neppailla nyt. Torontomaista neppailua maalin johdossa. Krulksi. Nelson. Hieno McCabe. Hyvä. Teis. Tanev. Mitä keksii Tanev? Heitetään Lorenzille. Lorenz! Yritin toiselle puolelle. McCabe. Keskelle. Lorenz! Millä kuviolla? Ja siellä lepää. Ja Jokinen siirtää. Nyt ollaan hyvissä. Jokinen siirtää kiekon Venäjän maaliin. Anna vaan. Paljon siellä on kellossa? 3 minuuttia. Siis 2 viime maalia. Siis tän pelin maalit on ihan sairaita. Hyvä on. Ja Maselli. Kovan. Mä yritin vähän kikkaa. Vitsi toi joku. Puolet toiselle ei voi mennä tuolla oikealla patilla kyllä oikein mitenkään. Joo, se on se. Ja nyt haetaan sama one-timer. Tossa on mun kuvio. Pakki ja toi one-timeri tuolta noin. 1,5 minuuttia. Tiivis on, ei suljeta tätä enää. Ei voi tehdä Torontoja ja Christopher Tanev. On se Matias Maselli. John Tavares. Laittaako läty siihen? Ei mitään. Malinski. Viimeinen minuutti. Lagaa. Peli lagaa. Ei haittaa. Ei anneta se häiritä. Raili. Tanev. Maselli. Toinen puoli. Auston Matthews. Nice. Nice. Joo. Mihin syötät? Ekman Larsson. Kulakki. Estele. Hyvä. Ei mitään. Tiivis on Malinski. Ei voi volli mennä toi. Saatiinko me nyt peli tästä vielä? Paljon 30 sekuntia kellossa. Come on nyt. Me tarvitaan Josep Vollit toi torjunta. Ota alas. Saadaan torontomainen thrilleri vielä. Mitenkä muutenkaan. Matthews. Takis! Mikä kuvi? Ja Nylander heiluu täällä mailansa kanssa kuin mikäkin. Tavares. Matthews! Ei. 20 sekuntia. Minne Kuknaisille sinne laitaa? Oh-oh. Hieno. Nice. Nylander. Matthews. Heitetäänkö päätyy? Ja tehdään hieno maali vielä. Pikku L1 tosta. Uskotteko kotona? Yhdellä kädellä pystyy voittaa NHL-ottelu. Mutta mä kyllä... Siis heti siitä ekasta vaihosta Vegasilla tuli semmonen fiilis, että kyllä mä 3 pelin nyt yhden voitan. Totta kai riippuu paljon mitä vastustajatkin tekee, kun yhdellä kädellä pelataan, että ollaan nyt rehellisiä, mutta... Kyllä niin kuin yllättävän hyvin pysty pelaamaan. Varsinkin hyökkäyssuuntaan, siis tossa niinku... Tuommoiset pari nopeat passia, noi one-timerit. Toi on niinku selkeästi se tapa. Viivas pystyy pelaamaan hyvin pakkiin. Toi oli kyllä törkeän nätti. Come on! GG-kannisto, GG. Kiva, että tulit haastamaan. 1 peli tähän vielä. Ei, tää oli idea, että pelataan voittoa asti yhdellä kädellä. Idea oli just pitää lyhyempi live, mutta hei, ensi viikolla jatkuu taas live.
Elokuu tosiaan painetaan. Elokuu painetaan vielä, taitaa heinäkuu ja sitten elokuussa liveen osat vähän hiljaisempaa. Joten hei, kiitos, että katoitte ja palataan ensi viikolla. Ja sitten sunnuntaina tosiaan unelmajakso kaikille katsottavissa. Mut hyvää viikonloppua kaikille. Pitäkää hauskaa, mutta ei liian hauskaa. Vitsi mä vihaan tuossa sanontaa. Pitäkää hauskaa. Noniin, kiitti ja näkemiin. Nyt oikeesti äijät. Ja Joel. Mutta ikinä äijä nyt! Perkele! Iso kiitos 1 eurosta. Siihen on hyvä lopettaa. Kiitti ja moro.